Ollaan nyt kiilo päällä saari selällä. Parkkipaikka on autojen melkein täynnä. Minne? No ei, nämä reitit lähtee tästä kaikki. Kiipa, eli Uulampi. 4.1 on sinne sitten. Eli tästä. Katsotaan, kun tämä kierrää. Eli tästä, jos katsotaan. Luulampi. Rumakurun vanha, uusi. Tosta. Tosta takaisin. Polku menee tuolta kanssa. Polku? Niin, tuolla. Kaukana. Ykkösvaltaa saapuu. Hurjaa vauhtia ylämäkireeni. Ykkösvaltaa ja huippaa jo. Täytyy tehdä veritankkausta joku. On muuten kovaa nousua tässä. Varsinkin rinkkaselässä. Ja mä nyt hirveästi painoa tässä on, mutta yksi kappale vesipulloa, vajaa litran pullo vettä, alumiinipullo, on niin kuin ylimääräistä eiliseen reissuun. Pikkusalle 10 kiloa tämä paino on tuolla rinkassa. Aika kevyt. Ja se tuntuu kumminkin näissä ylämäissä. On tästä hieno. Näkyy laajasti. Luulampi näkyy tuolla ja
juteltiin tossa ja kahvit ja teet ja dronella lennätivät. Mustaa ukkospilviä tuossa pyörii, mutta ei satanut tässä. Näkyy vähän satavan tuolla suunnassa. Tätä puolta. Kurun tätä reunaa. Kyllä saa kavut. Hyvää pohjareeni. Nehän nää oksat ihan vihaa. Ihmeesti puolessa on varmasti monta kuin. Ukkoskeli. Huono yhdistelmä olla tunturilla. Avo tunturilla ukkosella. Mennä sitä mihinkään pääse. Joo. Näitä näin kato kosketta, ihan kivi. Huiputettu. Huiputettu, mutta en tiedä mikä tää nimeltä. Ja katsoa kartasta sitten. Jaksa kepsiä. Ei ole tällaista käytä.